kaikki muu. Hei. Mitä on? Hei. Mitä on välissä? Semmoiset tekee jäävät paljon. Etuun. Sä et tavan joudut tänne ruveta vaan pyyhahtelit sen takse. Yksinään käymään. Se kiertää minun ympäristö. Ulkonakin käypi autossa kahteesta. Tulla mun pintaan. Kaksi.
Niin, niitä on myytynyt. Välillä A-flotia tekemässä tutuksi. Yeah.
Thank you.
sarjalla? Se tuota, yleensä taittaa käritä ihan pitkän aikaa. Niin kuin aseet. Jos on päällä ajoitus, niin, ja sitten tietysti